Lähtökohtaisesti lääkärin, niin kuin jokaisen terveydenhuollon ammattihenkilön, tulee huolehtia omasta osaamisestaan ja kehittää ja parantaa sitä niin, että hän käyttää työssään turvallisia ja vaikuttavia tutkimukseen ja näyttöön perustuvia tutkimus- ja hoitomenetelmiä. Mutta se ei vielä riitä. Tänä päivänä me toimimme entistä enemmän erilaisissa tiimeissä ja tiivissä yhteistyössä myös potilaan kanssa. Lääkärin tulee omalta osaltaan varmistaa, että tiimi, jossa hän toimii, olkoonpa se vaikka terveysasema tai leikkaustiimi, toimii turvallisesti ja käyttää erilaisia turvallisuutta parantavia työkaluja, kuten esimerkiksi tarkistuslistoja, ja viestii tiimin sisällä ja suhteessa potilaaseen selkeästi ja ymmärrettävästi. Potilasturvallisuus on ennen kaikkea yhteinen asia. Potilasturvallinen hoitaja toimii joka päivä ja jokaisen potilaan kohdalla periaatteilla ja toimintatavoilla, jotka varmistaa hoidon turvallisuuden. Tällaisia ovat esimerkiksi erilaiset tarkistuslistat ja muut menetelmät, jotka omassa organisaatiossa on sovittu turvallisuuden varmistamiseksi. Potilasturvallinen hoitaja arvioi joka päivä riskejä, mitä toiminnassa voi olla. Sen lisäksi potilasturvallinen hoitaja ottaa asiakkaat mukaan toiminnan kehittämiseen ja turvallisuuden varmistamiseen. Potilasturvallinen hoitaja tietää, että jokainen meistä voi tehdä virheitä, mutta viisas oppii virheistä ja kehittää toimintaa sillä tavalla, että yksikään potilas ei koe hoidosta johtuvaa haittatapahtumaa. No, arkielämässä on hyvä tuntea, mitä lääkkeitä käyttää, ja pitää niistä listaa ja tätä listaa ajan tasalla. Sitten kun käy sosiaali- tai terveydenhuollon ammattilaisen vastaanotolla, niin asiakkaan on hyvä valmistautua tähän käyntiin etukäteen ja muistaa ottaa käynnillä kaikki omat tarpeet esiin. Kannattaa pyytää hoito- ja palvelusuunnitelma, ellei sellaista olisi vielä tehty. Tähän suunnitelmaan kirjataan kaikki asiakkaan tarpeet yhdessä hänen kanssaan ja se, minkälaista hoitoa ja palvelua niihin on saatavilla ja milloin se toteutetaan. Sitten kun asiakas käy lääkärin vastaanotolla, niin on syytä kertoa oireista tarkkaan. Ja sitten myös se, että miten on itseään hoitanut ennen kuin tulee sinne vastaanotolle. Sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaiset on asiakasta varten. Aina kannattaa pyytää apua, kun siltä tuntuu, ja kysyä, jos joku asia on epäselvä. On oikein ottaa myös epäkohdat esiin. Tieto luo turvallisuutta.